Good night, Matthew Chiacanti. Tässä on minuutin aikana saatava kaveri tipahtamaan, muuten pannaan sestat pois. Ainakin vielä pyörii hyvin. Ja samaan suuntaan pelkkä pyörii. Tässä on ikä ja kokemus. Riku Pakanen. Tämmösen. Ja näin lähtee minuutin aikaa. Mulla on vaihtoehto. Tämä on taito laji. Numero 2 jatkaa. Kävely maailmanennätysmies. Ja näin kilpailu käynnistyy. Minuutin aikaa. Mikko Kettunen jatkaa kolmannelle kierrokselle. Minähän on limsa. Ja näin käynnistyy. En mä ainakaan halua ajaa. Jännittävä pari. Mä oon niinku vähän epäluotettava. Ja tässä nyt pelataan sellaista viisasten peliä kaiken aikaa. Tämä on psykologinen tekniikkalaji. Ja vielä on aikaa sestojen kanssa. Ja kun minuutti on kulunut, otetaan sestat pois ja sitten kisaa jatketaan. Moi! Toinenkin reuna, missä on sukkaa. No niin, tulkaa! Jännitys tiivistyy. Tulkaa, EK! Kannustus. Ja numero 2 jatkaa. Ja nyt, arvoisa yleisö, Suomen mestaruus ratkeaa. Näin tapahtuu. Katsotaan, kuka saa pronssia, kuka hopeaa, kuka ei. Siellä oli pronssi. Mikko Kettunen, Kuopio, pronssia. Terveisiä äiti. Ja vielä on mestaruus ratkaisematta. Ykkönen ja kakkonen. Jori ja Juha ratkaisevat Suomen mestaruuden. Pian keksis, niin sitten ei ole niin. The winner is the last man on the lap. Ja sestat pois. Minuutti. Noin! Ja sitten katsotaan, kumpi ottaa kultaa, kumpi hopeaa. Jori Juha. Nyt on tunnelmaa.
jakoon saakka nyt esittäytyä.